Saku sammakko kosi on matkalla. Saku sammakko kosi on matkalla. Saku... Moment Airilla. Kerhosta. No niin, mä en muista koska mä oon viimeksi tehnyt, mutta joskus 3 vuotta sitten. Miten tehdään? Miten tehdään? Okei, me tultiin nyt tänne pelaamaan mistä me lämmennyt päällä, koska mulla on vähän akkaronkammaa tai meidän kuvaajaita ja akkaroon. Me tultiin pelaamaan tällaista, niin joo. Tee joku, tee piiska. Mä hain nyt tän mun puhelimen. On sit ihan surkea laite, koska mä rikoin mun vanhan puhelimen. Niin mä sitten vahingossa varmaan. Eiku mitään. Niin sitten nyt mulla on tää ihan kakkapuhelin. Ja kun lähti vanhan puhelin. No mä sain hiimaa. Oi, mä näisin. Joo. Nyt me mennään tonne Henni-Pennin kanssa. Tullaan nyt, oi shoukutti. Nyt tosta tulee ja haavavaro. Nyt joo, me mennään tähän. Ja mua vähän pelottaa tällä yhdellä kädellä. Apua, miten mä nyt jumala pääsen tänne? Joo. Mä otan tän. Noin ottaa noin. Tää on tosi ahdasta. Alkalta kyllä mä kävelen. Nyt mä menen. Ja mä niinku tajun miten närhet pääsi tänne niin. Okei. Nyt mä vedän täällä. Hei mä pääsin. Voi jumala. Voi sanoa, mä jaksa olla täällä. Tää tosi ahasta. Hyvä meikä. Täällä voit sijoittaa. Hei, tuu ulos sieltä. Ei se hyvä laatu? Tosi hyvä. Ai jää vai? Tonne ei saa mennä. Ihan tyhmää on.
That's cool. Täällä se täällä. Tästä tällä kertaa. Täällä on tilanne päällä. Tilanne päällä täällä Hennillä. Tilanne täällä. Noniin, kato. Okei, noniin. Nyt tulee Grace. Mitä mä teen? That's gonna be Grace. Let's see. Holy moly. That's mitä? Ai hei! Mä olin just siinä sylkipäkkiä. Mäkin on kuvaan. Täällä mennään. Oi, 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 oi. Hello, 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 hello. Mä nyt pelaan näitä kaikkia pelejä. Yes. Tää on ilmanen. Niin miksi mulla ei ikinä hyvä laita? Ottiko joku nyt näin? Eli ne menee tälle se peliin. Aika lähtee nyt. Hei, älkää seuratko mua! Ei, menkää pois! 1, 2, 3, 4, 5, 28, 29, 30 ja mä lähden nyt etsiin. Mä menen siellä vessassa ja mikä pitäis mun nyt takas? Ja katsoin, että en mä oo siellä. Okei, mä veikkaan, että täällä ei oo ketään, koska täällä ei oo niinku mitään piiloja, niin mä veikkaan, että täällä ei oo ketään. Tää on vähän huono piilo, kun noin molemmat ahteli niin sit se on vähän huono merkki siitä, että tää on huono piilo. Tää on vähän huono piilo. Näin sitten. Minä laittaa näköistä. On muuten. Mä menen nyt täältä alas etsiin johonkin muualle. Mä mennään nyt tonne trampoille. Tuolla kävelee. En mä okei, mä oon täällä. Mä näen tuolla. Emma. Mennään tänne. Häh? Kuka saa siellä? Vittu. Oi, mä oon tänne. Hei. Henni. Me mennään katsomaan täällä trampoja täältä. Tonne ei vissiin saa mennä. Niin mä veikkaan, että kukaan ei oo sit mennyt tonne. Joo, tuolla ei oo ketään. Henni jää sinne. Jää kaikki, ketkä on löydetty. Me mennään nyt johonkin muualle. Me mennään etsiin nyt niinku tonne. Aika yllättynyt, että mä jään heti kiinni, koska niinku mä oon vieläkin pelissä, vaikka tässä mennyt jonkin aikaa. On täällä. Ja mä en tiedä, missä on. Mutta mä luottaa, että ne tulee niinku tonne. Vielä näkyy sitten. Hei.
vielä tiniä löytämättä. Mä en tiedä yhtään enää missä se on, koska musta mä oon etsinyt jo kaikki paikat. Yes. Tää on aika mukavaa. Tää on niinku ihan pehmeä. Mä vaan nukun täällä. Mä laitan tänne silmätkin. Ja en tässä niin kauhean kauan mene, mutta silleen niinku paljon kauemmin mitä mä ajattelin. Nyt on pakko lyödä nopeaksi tämmönen niin. Keskitytään etsimistä. Voidaan lähteä mun piilosta, koska sen tulee jotain randomeita. Ne on tuolla. Mä otan mun pois sieltä. Sitten mä menen tuossa välistä sinne. Se on tuolla, mä en tiedä enää mennessä. Mä kuvasin, ei kun mä valitin. Niin oli. Now we're going to Hohtagolfing. Eli me siis mennään nyt tonne. Kattokaa mun toinen sukka hohtaa ja toinen ei. Kokeilen nyt tätä ykköstaa tästä. Tää on vaikeeta. Se meni tonne. Mihin? Tonne sisälle. Ne meni tonne. Siellä on muutama kalli. Ja mailla. Mennään nyt niinku syömään jotain, koska vähän nälkä. Tiedän kuinka moni on tehnyt tolla. Ei tää Filipalta, mitä mä vielä niinku yhdellä kädellä. Ai jäppäs. No mitä? Ihan oikeesti käydä mun sisään. Se oli vähän huono. Noniin. Mitä sä tilasit? Mozzarella-tikku. Mitä sä tilasit? Ranskalaisia, mulla on läksyt ja kaikki tekemättä ja kohdataan kokeita ja Eli tilasit ranskalaisia? Jaa. Mitä sä tilasit? Ranskikset ketsupilla. Ja meidän kuvaajakin tilasi ranskalaiset ja minäkin tilasin. Miksi sä tilasit? Joo, mä siis tilasin ne ranskalaiset. Jää. Meille kannattaa ja katsotaan niitä. Mä annan ehkä 1 tai 5 kerran. Kuulemma on tosi pahoja. Nää on kuulemma ihan valmista ranskalaisille. Tän tuli ensin nää. Sitten tässä ne on tämmösiä pakaste. Mä en ehkä ihan, mutta ainakin maistuu siltä. Moikka, me lähdetään nyt